Toivottavasti tämä kuuluu. Olen jo menettänyt ääneni tältä päivältä, ja vielä on yksi luento jäljellä. Pahoittelen sitä. Herra dekani, arvoisat herrat ja rouvat professoreet, herrat ja rouvat tai rouvat ja herrat, kunnianosoituksen vastaanottajat, tervetuloa seuraan ja on oikein mukava olla täällä. Olen saanut tai ottanut otsikokseni jotain, jonka olen jo unohtanut, ja ajattelin yksinkertaistaa tämän minun otsikkoni oikeastaan muotoon, miksi sosialismi ei toimi koskaan ja missään. Mutta ennen kuin palaan tähän pääteemaan ja koskettelen sitä noin yksityiskohtaisemmin, niin minun täytyy aloittaa samalla masennuksella, jonka olen monta kertaa jo jaellut sekä suusanallisessa että kirjallisessa muodossa. Ja se, että minä aloitan tällä taas kerran, johtuu siitä, että olen häkeltynyt siitä mielestäni vähäisestä kiinnostuksesta tai huomiosta, joka saa osakseen sen, että elämme nyt 13 nollakasvun vuotta Suomessa peräjälkeen. Mainitsin tuossa ennen, jos sitä mitataan kansantuotteella per capita. Ja mä mainitsin tuossa ennen tämän tilaisuuden alkua ystävälleni pääjohtaja Rehnille, että muistan vielä, miten Suomen Pankin taloustutkimus tai jonkun talousraportin julkistamisen yhteydessä vähän toistakymmentä vuotta sitten Suomen Pankki tai sen tutkijat itse asiassa varoitti siitä, että Suomella voi olla edessään pitkä, hyvin hitaan kasvun kausi. Siellä puhuttiin 10 vuodesta. Minun mielestä Suomen Pankin pitäisi ottaa kaikki kunnia irti siitä talousennusteesta, yhdestä harvasta ennusteesta, jotka Suomen, ja nyt puhun Etlan hallituksen jäsenenä, harvoista ennusteista, joka todella on osunut nappiin, ja vieläpä sellainen, että se ei ollut itsestäänselvä ennuste. BKT per asukas Suomessa on tällä hetkellä kutakuinkin prikulleen sama kuin vuonna 2008. Tälle vuodelle me kaikki tiedämme, on luvattu ja tulee toteutumaan jonkinlaista taloudellista kasvua 2,5–3%, mutta me huomaamme, että sekä valtiovarainministeriö että Suomen Pankki on itse asiassa hieman synkentänyt näkemystään tästä eteenpäin, ja aikamoinen konsensus ennustuslaitosten ja ekonomistien keskuudessa on se, että suomalainen kasvuura tästä eteenpäin on ehkä 1–1,5% luokkaa vuosittain. Tämä on uskomatonta. Mä oon niin vanha jo tässä vaiheessa, että minä muistan, milloin TEL-järjestelmän puolesta puhujat yleensä sanoivat tällaisissa tilaisuuksissa, että kunhan meillä nyt on se 3% BKT-kasvu, niin kyllä tämä järjestelmä toimii ihan hyvin. Ei se, jätetään kritiikki pois, kyllä tämä hyvin menee. Siis taas palautan mieliin, meillä on nyt siis edessämme ehkä 1–1,5% kasvua 13 vuoden nollakasvun jälkeen. Tämä on ainutlaatuinen taloudellinen alisuoriutuminen. Sille on joitakin luonnollisia toimialapohjaisia syitä. Ilmeisin niistä on Nokia, joka noin vuonna 2008–2010 kääntyi toiseen asentoon, joka kääntyi menestystarinansa peilikuvaksi ja josta yhtäkkiä tuli suuri jarru niin kuin Suomen BKT-kehitykselle. Ja tietenkin eräs Suomen taloushistorian suurimmista vientituotteista, paperi, muuttui suunnilleen samaan aikaan kasvunäkymiltään hyvin kielteisiksi. Nämä rakenteelliset muutokset on syytä pitää mielessä. Väitän kuitenkin, että ehkä niitäkin suurempi muutos kerran aikaisemmin on Suomen taloudessa tapahtunut, ja se tapahtui vuonna 1991 suuren silloisen laman puhjetessa, jolloin menetimme Neuvostoliiton kaupan. Se oli kiistatta mielestäni samaan kertaluokkaa oleva katastrofi. Siitä ei ylpeilty yhtä paljon, koska se, että myytiin aliarvoisia tuotteita itänaapurille, joka ei tietänyt mitä osti, ja rakennettiin alihankintateollisuus, joka vielä aliarvoisemmilla komponenteilla ja raaka-aineilla palveli tätä vientiä, ei tietenkään ollut mikään kansallinen ylpeyden aihe, mutta
Se oli erittäin kannattavaa kauppaa. Ja tällä lailla muistutan siitä, että me nousimme tuosta 1991 suunnilleen tapahtuneesta katastrofista, ja Suomen talous pystyy sopeutumaan muuteen maailmaan, se pystyy allokoimaan resursseja, pääomia ja työvoimaa uudelleen, ja se pystyy luomaan uusia tuotteita, joista tietenkin Nokia oli ylivoimaisesti suurin ja merkittävin 1990-luvun aikana. Mitään vastaavaa suomalainen talous ei ole pystynyt 2010-luvulla nyt toteutuneen vastaavanlaisen takapakin, olkoon sen syynä sitten Nokia tai paperiteollisuus. Tämä kaikki on tietenkin sitten johtanut asetelmaan, joka oli kaikkea muuta kuin miellyttävä meidän työmarkkinoillamme. Me olemme kaikki tietoisia siitä, että me rämmimme edelleenkin työllisyysasteilla, jotka ovat 5-10% matalampia kuin Pohjoismaissa yleensä, ja tilanteessa, jossa vielä kaiken lisäksi on useita merkkejä siitä, että työmarkkinoiden toimivuus ei ole häppöinen. Kohtaanto-ongelma on niistä yksi ilmeisimmistä, mutta myöskin itse asiassa ihan perustavaa laatua olevassa palkkamuodostuksessa on suuria ongelmia, jotka ovat nousemassa ja ovat nousseet esille monessa keskustelussa, joita nyt käydään tilanteessa, jossa elinkeinoelämä lopultakin on tehnyt sen, mitä Ruotsin elinkeinoelämä teki 25 ja nyt melkein 30 vuotta sitten, eli sanonut kiitos ei suurille keskitetyille joustamattomille työmarkkinaratkaisuille. Tietenkin kaiken tämän takana on pitkälti se, että meidän taloutemme ei ole pystynyt generoimaan perustaa investoinneille. Sille voi olla syytä joko tuotepuolella, innovaatioiden puute, se on hyvin vaikea tutkimusala, mutta hyvin selvää on ero muihin Pohjoismaisiin, ehkä lähinnä Ruotsiin, jota nykyään tunnen jotenkuten hyvin. Suomalainen elinkeinoelämä on kansainvälistynyt kiinnostavalla tavalla siinä, missä ruotsalaiset konepajakonsernit, yhtiöt ovat aika lailla kuitenkin pystyneet pitämään myös tuotantoa, puhumattakaan tuotekehittelystä Ruotsissa. Suomessa ollaan todella globalisoitu kovalla kädellä, ja kaikki meidän johtavat konepajateollisuusyhtiöt kutakuinkin, niillä on korkeintaan 20% henkilökustaan Suomessa, ja Konekai johtaa, jolla on alle 4% työvoimastaan Suomessa. Investoinnit, kone- ja laiteinvestoinnit ja tuotekehittelyinvestoinnit kone- ja laiteinvestoinnit ovat oikeastaan koko viime vuosikymmenen ajan 2 vuotta lukuun ottamatta pyörineet tasoilla, jotka on poistoja alhaisempi, eli maata on deindustrialisoitu. Se ei tietenkään ole ongelma, jos uskomme uuden talouden tulemiseen, mutta jos tämä yhdistetään siihen, että meidän T&K-investoinnit romahtivat Nokia-vuosien huippulukemista, joka muistaakseni oli 4,8 miljardia vuositasolla, alas noin 2,5 miljardia, josta nyt ollaan noustu sinne 3,2-3,3 miljardiin, niin kuva ei aivan lämmittävä ole, koska me olemme siis tämän uuden talouden rakentamisessa, käytettäköön siinä mittarina T&K-investointeja, hyvin kaukana siitä, mistä meidän pitäisi olla. Jos tämän kaiken laskee yhteen, ja mä myönnän, että tämä on siis todellista pseudotiedettä, jos ottaisimme lähtökohtaksemme tuon TEL-järjestelmän 3% vuosikasvun ja laskisimme paljonko olemme menettäneet tämän vuosikymmenen aikana, se luku on tosi iso, mutta mä myönnän, että se on niin kuin amerikkalaiset sanoo, ei stretch, ja otetaan joku pienempi luku, otetaan EUn keskimääräinen talouskasvu tällä aikana, joka on noin 1,8% vuodessa, se on niin tarkkaan, minkä luvun me otamme, niin toteamme, että tänä aikana me olemme menettäneet noin 40 miljardia vuosittaista bruttokansantuotetta. En tiedä, onko tällä luvulla mitään muuta merkitystä, eihän se analyyttisesti johdettu ole, mutta se antaa kertaluokan sille, mitä Suomi voisi olla, jos olisimme nämä 10-12 vuotta selviytyneet edes EUn keskitasolla, joka oli taso, jota me 15 vuotta sitten halveksimme ja olimme sitä mieltä, että kyllä me paljon parempaan pääsemme. 40 miljardia, niin kuin useimmat teistä suunnilleen tietää, on suunnilleen saman verran kuin Suomen valtio
kerää verotuloina vuodessa. Kaikki verotulot yhteenlaskettuina. Se antaa jonkunlaisen mittakaavan sille, mikä meiltä on tavallaan jäänyt saamatta. Kyse on tosi isoista asioista. Tylsää tässä kaikki on tietenkin se, että tulevaisuuden näkymät eivät niin hirveän paljon parempia ole. Siihen minä tuossa jo viittasin. Investointipyrähdystä olemme tällä hetkellä näkemässä. Puhun jo tuosta TK-puolesta, myös kone- ja laitepuolella on heräämistä, mutta edelleenkin ne suurimmat yksittäiset tekijät viimeisen 12 vuoden investointien aikana on yksi ydinvoimala, joka ei vieläkään ole käynnissä, ja pari suurta sellutehdasta, joka on sinällään hyvä asia. Mutta muistettakoon, että näiden sellutehtaiden, josta puhun vähän sen enemmän tässä juuri hetken kuluttua, niin liittyy myös se, että meidän metsäteollisuutemme on kivasti kävellyt taaksepäin pitkin arvoketjua jalostusasteita alentaen johtuen paperin markkinamenetyksistä tai paperikysynnän heikkenemisestä ensisijaisesti ja parista muusta asiasta. Jännittävää, joskin ehkä masentavaa, on myös se, että edessä näyttää olevan vastaavanlaista kehitystä. Mainitsen ensin sen, että olen valmis lyömään vetoa siitä, että Suomen valtio tulee jossain vaiheessa seuraavan 10 vuoden aikana, ja koska en tiedä tästä asiasta mitään, saan lyödä siitä vetoa, ratkaisemaan Suomen päästöprobleeman sulkemalla Raahen terästehtaan. Jos katsotaan metsäteollisuutta, tilanne on myös Suomen kannalta vaikea, koska kyse ei ole vain siitä, että metsäteollisuus tällä hetkellä on tilanteessa, jossa meidän kustannusrakenteemme paperiteollisuudessa on tosi surkea verrattuna jo niinkin kehittyneisiin maihin kuin Ruotsi ja eritoten Saksa. Paperiteollisuus on erikoisessa tilanteessa, koska ja se on taloudellisesti kiinnostava analyysin kohde, koska se on erikoisessa tilanteessa, koska sille alalle ei koskaan tule enää investoimaan. Kukaan ei tule koskaan rakentamaan Eurooppaan uutta paperikonetta, siis painopaperikonetta. Ja tämä tietenkin johtaa kiinnostavaan optimointiongelmaan, tai yksinkertaistettuun kiinnostavaan optimointiongelmaan, koska kyse on vain siitä, missä järjestyksessä koneita suljetaan. Mitä muuta päätöstä siellä ei investointipuolella oikeastaan tehdä. Ja tässä yhteydessä on hyvin helppo havaita yksi erikoinen seikka. Me olemme metsäteollisuudessa sulkeneet Suomessa teknisesti parempia koneita kuin mitä me käytämme Saksassa. Se ei ole tavallaan yllättävää. Se johtuu siitä, että Suomessa logistiikkakustannukset meidän pitkistä matkoista ja siitä, että olemme kaukana maailmanmarkkinoilla, logistiikkakustannukset ovat korkeampia kuin Keski-Euroopassa. Energiakustannukset ovat korkeampia johtuen Saksan Energiewendestä, jonka puitteissa Saksa subventoi käsittämättömällä tavalla energiatuotantoa, ja suomalaiset työvoima ja niihin liittyvät kustannukset ovat huomattavasti korkeampia ainakin tällä teollisuuden alalla kuin Saksassa. Lopputulema on se, että teknisesti parempi kone Suomessa menee kiinni kuin se kone, joka jatkaa käyntiään Saksassa, joka on kansantaloustieteilijälle absurditeetti, mutta ikävä kyllä todellisuutta. Tämä kehitys tulee edelleen metsäteollisuudessa, joka kuitenkin on meidän tärkeimpiä teollisuuksiamme ja tärkeimpiä vientiteollisuuksiamme, jatkumaan. Ja toisin sanoen tulemme jatkamaan tätä kävelyä arvoketjua taaksepäin tilanteeseen, jossa me emme jalosta sellua erityisen pitkälle, vaan viemme tuota biokuitua maailmalle. Se on jännittävä, tavallaan ehkä masentava asetelma, ja joka nostaa eteemme toisen haasteen, joka metsäteollisuudella on, ja se on tietenkin se, että se on raaka-aine rajoitettu. Eli me sen lisäksi, että meillä on kustannuskilpailukykyongelma, meillä on se ongelma, että Suomessa ei voi hakata juuri paljon enemmän kuin 80 miljoonaa kuutiometriä. Vuosikasvu on noin 110 ja se muu 30 menee talouskäyttöön muihin erikoisjuttuihin. Ja päinvastoin paineet sekä EUn puolelta että jossain määrin kotimaassakin on päinvastaiseen suuntaan, että meidän tulisi vielä hakata vuosittaista käyttöä vähempi määrä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että kun jalostusaste laskee ja raaka-ainemäärä on kutakuinkin kiinteä, niin tietenkin kontribuutio kansantalouteen koko ajan kavenee. Ja tämä prosessi, niin kuin sanon, tulee edelleen tulevaisuudessa jatkumaan, koska paperikoneita tulee menemään kiinni
tulevaisuudessakin se, missä tahdissa ne menee kiinni, siitä päättää pitkälti Suomessa ne, jotka asettavat energiasubventioiden tason tai energiaverotuksen tason, ja toisaalta ammattiyhdistysliike, joka pyrkii määräämään henkilökustannusten tason. Mutta palataan aggregaatteihin, talouteen, kokonaiskuvaan. Sen seurauksena, että tilanne on tämä, summeraan viimeiseksi, me olemme kaikki tietoisia siitä, että lähivuosina Suomen julkinen sektori on taas siinä tilanteessa, joka oli entinen ennätys. Se lainaa noin 10 miljardia vuodessa, valtio lainaa siitä 7,5 ja muut julkisyhteisöt 2-3 miljardia. Tämä oli se luku, joka ennen pandemiaa oli ennätys, ja nyt siitä tuntuu melkein siltä, että siitä on tullut uusi normaali. Se on taso, joka tietenkin on täysin kestämätön. Minun tehtäväni ei tässä nyt, vaikka mielelläni voisin alkaa keskustella uusista monetaariteorioista. Haluan vain muistuttaa taas kerran siitä, että velka ei ole miksikään muuttunut. Se on edelleenkin velkaa ja se tuntuu entistä epämiellyttävämmältä, kun korkotaso hiljalleen alkaa nousta. Tavallaan tuntuu siltä, että olemme uudella tavalla päätyneet vaihtoehdottomuuden tilaan. 10 vuotta sitten niin kutsutun uusliberaalin talousajattelun vielä ollessa suuressa kunniassa vasemmistolainen kritiikki usein nosti esiin vaihtoehdottomuuden, eli sen, että ekonomistit laajasti yleensä puhuivat samaa kieltä ja puhuivat sekä budjettikurista että markkinoiden tehostamisesta että monesta muusta teemasta. Tänään tuntuu miltei siltä, että tuo vaihtoehdottomuus tuntuu löytyvän sieltä vastakeskustelijoiden puolelta. Tuntuu siltä, että pitkä paketti julkista taloutta kasvattavien menoerien niin kuin hyväksymisen puolestaan, siitä on tullut pakonomainen normi, jota ei oikeastaan enää kehtaa kritisoidakaan. Minä haluaisin nyt siirtyä ehdottamaan teille, että vaihtoehtojakin on. Ja ajattelin tehdä tämän ensin tämmöisellä pienellä poikkileikkaustutkimuksella, joka ei täytä minkäänlaisia hyväksyttävän tutkimustyön tunnusmerkkejä, ja sitten siirryn aikasarja-analyysiin. Teen nämä molemmat tietenkin lähinnä tämmöiset case study pohjaisella menetelmällä, ja ajattelin päätyä liiketaloustieteilijöiden rakastamaan nelikenttäanalyysiin. Tämä siksi, että oikealla tavalla jotenkin viittaisin akateemiseen menneisyyteeni näissä merkittävissä tiloissa. Minun teesini on siis hyvin yksinkertainen. Julkisen talouden kasvattaminen, markkinatalouden sääteleminen ja muu sosialismi ei kerta kaikkiaan toimi. Ja jos me menemme globaalisti poikkileikkausdataan, on tietenkin hyvin helppo tuottaa tämä lopputulos. Meillä on täällä toisessa päässä sitä poikkileikkausta Venezuela, Kuuba ja Pohjois-Korea. Ja toisessa päässä meillä on Aasian tiikeritaloudet tai jotain vastaavaa. Siinä välissä löytyy tietenkin monia muita maita. Sieltä löytyy Eurooppaa ja USAta. Mutta kiinnostavaa nyt sieltä löytyy monia muita tapoja esittää samaa argumenttia poikkileikkausdatasta, josta mielestäni kaikkein kiinnostavin on Afrikka. Maa, johon olemme syytäneet miljardeja ja taas miljardeja, ei maa, vaan tietenkin kontinentti. Maan osa se on suomeksi, mä aion ihmetellä, että mitä helvettiä, anteeksi. Jossa itse asiassa 50-70 vuoden jälkeen alkaa näyttää olevan jonkin verran toivoakin paremmasta. Ja se toivo paremmasta ei tule kehitysyhteistyön kautta, vaan se tulee markkinatalouden, se tulee investointien, se tulee kilpailutalouden, se tulee uusien projektien, uusien työpaikkojen kautta. Mutta mennään takaisin hiukan tuon poikkileikkaukseen. Mua kiehtoo se ajatus, että näin yksinkertainen analyysi, ehkä aivan liian yksinkertainen, ei nouse esiin keskustelussa.
Se nimittäin ei koske vain näitä ääripäitä, vaan tietenkin me voimme katsoa lähempää sitä keskikenttää ja me huomaamme, että sen keskikentänkin sisällä on maita, tyypillisesti eurooppalaisia maita, tyypillisesti etelä-eurooppalaisia, johon luen tässä yhteydessä Ranskan, jossa kasvu on ollut erittäin hidasta ja jossa sen keskinäisenä selitteenä on ylisuuri byrokratia, säätely, jossain tapauksissa korruptio. Kaikki ne asiat, jotka rakennetaloustieteen tutkijat nostaa tyypillisesti esimerkiksi talouksista, joilla on ongelmia ja jossa kasvu ei oikein halua ottaa toimijakseen. Vastaavasti kaikki ne ongelmineen me näemme matalamman verotuksen maat, kuten Yhdysvallat ja monet sen tyyppiset taloudet, joissa kuitenkin talouskasvu keskimäärin on ollut kertaluokkaa prosenttiyksikön korkeampi kuin mitä se tyypillisesti on ollut Euroopassa. Poikkileikkausdata kiinnostavalla tavalla näyttäisi, että lähes säätelemätön markkinatalous siltä osin kuin Taiwan ja Singapore ja tämänlaisia maita voi sellaisiksi kutsua, enkä tee tätä mitenkään nyt siksi, että ihailisin niiden poliittisia järjestelmiä, Kiinasta puhumattakaan. Mutta ne ovat tuottaneet todella kunnioitettavia kasvulukuja ja niiden maiden kansalaisten elintaso, siitä tietenkin Kiina on kaikkein paras esimerkki, on kehittynyt aivan uskomattomalla tavalla viime neljännesvuosisadan tai vähän enemmän aikana. Ja toisessa päässä meillä on sitten täysin lähes tuhon reunalla olevia talouksia, joita on johdettu toisella tavalla. No, jätetään tämä poikkileikkaus oman arvoonsa. Sen antama osviitta on mielestäni kuitenkin selkeä. Ajattelin katsoa kahta aikasarjaa, josta on varsinkin toista aion sitten työstää vähän yksityiskohtaisemmin. Ensimmäinen aikasarjani tuli mieleeni, kun istuin 1,5 viikkoa sitten vanhimman lapseni konfirmaatiossa erään brittiläisen yksityiskoulun kappelissa, joka oli vähän hienompi kuin yksikään suomalainen katedraali. Istuin katsomassa, kun en ole syvästi uskonnollinen, en syventynyt sen liturgian hienompiin piirteisiin, mutta istuin katsomassa anglikaanisen kirkon seiniä, joita yleensä koristavat suurimpien lahjoittajien nimet, yleensä hyvin kauniisti kullaisesti sinne asetettuina, ja ihailin 1800-luvun pitkää nimilistaa ja hienoja titteleitä, niin komentajamerkkejä kuin erilaisia arvoja ja sotilasarvoja. Ja siinä tietenkin muistui mieleen, että tämä Britannia oli kerran maailmanvalta, maailman suurin imperio. Ja sitten tietenkin tästä on vain lyhyt matka alkaa syventyä tämän maan aikasarjaan, mitä sitten tapahtuikaan. No, toki 2 maailmansotaa, toinen täysin järjetön ja se toinen sitten ehkä vähän perustellumpi, mutta sekin kallis. Mutta ei Britanniaa nämä sodat tuhonneet, eikä Britannia tietenkään ole tuhoutunut, vaan toisen maailmansodan aikana 1943 siellä julkaistiin Beveridge-raporttia. Se on tietenkin ollut koko Euroopan hyvinvointivaltion rakennuksen peruspiirros. Ja sen pohjalta tietenkin ensin sotaa rahoittamaan korotetut verot nousivat entuudestaan. Ja Britannia rakensi uuden talousmallin, joka perustui korkeimmillaan yli 95% marginaaliveroasteisiin ja toisaalta hyvin voimakkaaseen lainanottoon, jolla rahoitettiin erittäin voimakkaasti kasvavaa, sinällään varmasti perusteltua ja tämän päivän mittakaavan mukaan suhteellisen vaatimatonta hyvinvointisatsausta, jossa keskeisessä asemassa oli NHS, kansallinen terveydenhuoltojärjestelmä, mutta johon liittyi kaikenlaista muutakin. Lopputulema oli tietenkin se, että Englannilla ei mennyt erityisen hyvin. No, Englanti oli maailmanvalta ja on helppo sanoa, että se oli niin korkealla kehitystasolla, että ehkä ei nyt siellä pitänyt tehdä ja sitä ei saa verrata Saksaan. Vastaavasti tietenkin on kiinnostavaa verrata tätä aikakautta
Saksan jälleenrakennusohjelmaa, joka Ludwig Erhardin johdolla oli lähes ääriliberaali tavassaan suhtautua markkinoihin ja resurssien allokaatioon. On tavallaan uskomatonta, että suoran ohjauksen germaaninen niin kuin kansa kääntyi ehkä juuri siksi, että se aloitti vuodesta 0 eräänlaiseen hyvin yksinkertaiseen, mutta kuitenkin markkinaohjattuun jälleenrakennusohjelmaan, joka lienee Euroopan viimeisen 70 vuoden talouspolitiikan suurimpia menestyksiä. Britanniassa sen sijaan ei mennyt hyvin, ja me tiedämme kaikki, mitä sitten tapahtui. Talvi 1777-78, The Winter of Our Discontent, oli se talvi, joka tavallaan muutti kaiken, kun paikalliset lakkoilevat työntekijät jättivät Leicester Squaren täyteen jätteitä ja jos mitäkin. Ja tämän sitten siivittämänä Britanniaan tuli vuonna 1979 uusi hallitus, joka dramaattisella tavalla 10 vuoden aikana muutti tätä asetelmaa. Britanniassa tänään asuvana kiitän edelleen rouva Thatcheria siitä, mitä hän teki ja miten se maa kuitenkin pelastui, koska kaikki minun lapsenlapseni ovat siellä kasvaneet ja tulevat siellä kasvamaan. Ja tästä tulen ikuisesti olemaan rouva Thatcherille kiitollinen. Mutta pääteemani ei ole tämä. Pääteemani itse asiassa on, miten saada sosiaalidemokratia takaisin jaloilleen. Ja siinä esimerkki on Ruotsi. Ruotsi on suomalaisesta näkökulmasta todella kiehtova paikka, koska sen elinkeinorakenne on kovasti samantyyppinen kuin meillä. Sen luontaiset edellytykset, toki Skånen maatalous on vähän kannattavaa kuin mitä se on Suomessa, mutta maatalous on aika marginaalinen ilmiö modernissa kansantaloudessa, joten se ei paljon asiaan vaikuta. Ruotsi on käynyt läpi hyvin samanlaisen lähiaikojen historian kuin Suomi, ja Ruotsi on monella tavalla Suomeen verrattavissa oleva maa. Se on maa myös, joka on kiinnostava siksi, että sen lähtökohdat sodan jälkeisen talouden rakentamisessa olivat harvinaisen hyvät, toisin kuin Englannissa. Se oli välttynyt sodasta tavalla, josta joskus on Suomessa paheksuttu, mutta tältä pohjalta alettiin rakentamaan samaa kansankotia kuin Englantiin, mutta tavallaan paremmilla edellytyksillä, koska sodan tuhoja ei tarvinnut korjata. Ruotsissa tämä ensin oli suuri menestystarina, miljoonprogrammeja ja kaikkea muuta, kunnes se 1960-luvun lopussa, 1970-luvulla kääntyi toisenlaiseen muotoon. Kasvun trendi kääntyi, ja jos otetaan aikakausi noin 1970-1990, Ruotsin talouskasvu jäi keskimäärin vuodessa prosentin Suomesta, ja jotain oli selvästikin siellä pielessä. Tämä, näin teille ehdotan, tämä johti sosiaalidemokratian täyskäännökseen Ruotsissa. Se oli hyvin näkyvää 1980-luvulla, jolloin Kjell-Olof Feldt valtiovarainministerinä lähti ulos argumentoimalla, että korkeammat marginaaliveroasteet työtuloverotuksessa ovat liian korkeita. Hän joutuu sanaharkkaan ammattiyhdistysliikkeen johtajien kanssa. Hyvin ruotsalaisen tapaan se keskustelu hiljaa haudattiin, mutta kiinnostavaa kyllä, jossain sitä jatkui, vaikkakaan ei aina Aftonbladetin sivuilla. Sosiaalidemokratia teki itse asiassa 90-luvun alkuvuosina Ruotsissa täyskäännöksen. Ja se palasi juurilleen rakentamaan kasvavaa kansankotia. Se kääntyi takaisin siihen yksinkertaiseen johtopäätökseen, joka Suomessakin oli sosiaalidemokraattisen liikkeen sisällä hyvin populääri johtopäätös. Viittaan monen teidän varmasti tuntemaan tai ainakin muistamaan Eero Tuomaisen, jonka muistelmateoksen nimi muistaakseni oli Rakkauden tunnustus bruttokansantuotteelle. Se oli sen aikaista sosiaalidemokratiaa, josta minäkin pidin. Mitä sitten tapahtui? Kun Ruotsin sosiaalidemokratia teki tämän täyskäännöksen, hiljalleen alkoi tapahtua jotain. Ei aina siksi, että sitä haluttiin ajaa eteenpäin, osin siksi, että jouduttiin tilanteisiin, joissa oltiin vähän selkä seinää vasten.
Niistä ehkä ilmeisin ja tunnetuin on vuonna 1995 tapahtunut varallisuusveron poisto kaikkein varakkaimmilta ruotsalaisilta. Tämä on briljantti sosiaalidemokraattinen uudistus. Vain ne, joilla oli tosi paljon rahaa, ne vapautettiin varallisuusverosta. Ja syy oli hyvin ilmeinen. 1970-luvulla ilmeisesti noin 40 000 ruotsalaista muutti minun tietojeni mukaan Englantiin. Ja jotkut kaikkein näistä varakkaimmista sitten vielä antoivat pääministeri Göran Perssonin ymmärtää, että ellei varallisuusveroon tule muutoksia. He maksavat mielellään 30% osinkotuloista, mutta se saa sitten riittää. Ja Ruotsin sosiaalidemokratia ymmärsi ja vastasi. No, sehän johti tietyn dispariteetin, kun ne vähän vähemmän varakkaat, ne joutuvat edelleen maksamaan varallisuusveroa. Mutta tässä itse asiassa nousee esiin ruotsalaisen taloudellisen kehityksen yksi suuri paradoksi. Sosiaalidemokraattiset hallitukset ovat tehneet Ruotsin hyväksi maaksi kapitalisteille. Ja uskokaa tai älkää, konservatiiviset hallitukset ovat tehneet Ruotsin hyväksi maaksi työttömille tai henkilöille, jotka haluaa takaisin, jotka ovat joutuneet työttömiksi. Kerronpa vähän lisää tästä tarinasta. Tämä paradoksi tuli sitten vielä ihmeellisemmäksi, kun Göran Perssonin hallitus päätti, että yrittääkseen saada vielä itselleen vielä yhden hallituskauden vuonna 2004 tai 2005, poisti lahja- ja perintöverotuksen. Mentiin vaaleihin, he hävisivät ja sisään tuli porvarihallitus, joka lähes ensitöikseen sitten laajensi tämän sosiaalidemokraattien erinomaisen varallisuusverouudistuksen ja ulotti sen myös ihan tavallisille pikkuvarakkaille ulottuvaksi. Mutta sen jälkeen porvarihallitus ei tehnytkään mitään suuria muutoksia. Se ei koskenut pääomatuloverotukseen, se ei koskenut oikeastaan mihinkään verotukseen, joka koski heidän kannattajikseen mieltyjä henkilöitä, vaan he rakensivat Ruotsille uuden linjan, arbetslinjen, työlinja, jonka keskeisin finanssipoliittinen tai veropoliittinen toimenpide oli työtulovähennyksen nostaminen, jota Anders Borgin johdolla tehtiin muistaakseni 5 kertaa. Tuottaen tilanteen, missä tietenkin työhön palaamiskynnys madaltui erittäin voimakkaasti. Kun tähän yhdistyi samanaikaisesti se, että ruotsalaiset työnantajat olivat lopettaneet suurten kaiken kattavien työehtosopimusten tekeminen ja samalla tehtiin sosiaalidemokraattien hiljaisella päätöksellä työttömyysturvan uudistuksen, joka hiljalleen on tiputtanut korvausasteita tasolle, jossa yhdistettynä korkeaan työtulovähennykseen työn palaamiskynnys on tänään todella matala ja joka on tuottanut Ruotsille varsinkin matalapalkka-aloilla suhteellisen hyvin ainakin Suomeen verrattuna toimivan työmarkkinan. Viimeisenä vähän huvittavana elementtinä tässä Ruotsin pitkässä marssissa kohti järkevää verotusta, järkevää työmarkkinasäätelyä haluan vain mainita asian, joka Suomessa monelta on jäänyt huomaamatta. Ne, jotka seuraavat ruotsalaista lehdistöä, huomasivat ehkä tässä toista vuotta sitten, että Ruotsissa käytiin todella kova vääntö värnskattenista. Ja kun suomalaisen korvaan kuulee värnskatten, niin ajattelee, että se on joku puolustusvalmisteluun niin kuin liittyvä verojärjestely. Todellisuudessa värnskatteniksi Ruotsissa kutsuttiin valtion verotuksen ainoaa toista veroluokkaa. Ruotsin valtion verotuksessa oli 2 veroluokkaa vielä 2018, eli matalampi veroluokka oli 20, ja jos ansaitsit yli 700 000 kruunua, sen ylimenevältä osalta otettiin 25% valtionveroa. Tämä poistettiin sosiaalidemokraattisen hallituksen ehdotuksella 2,5 vuotta sitten. Toki se ei ollut vapaaehtoista, se oli keskustapuolueen vaatimus, jotta se parlamentissa edelleen tukisi Stefan Löfvenin hallitusta. Ruotsissa on nyt vain yksi valtion veroluokka, 20%. Se on toki iso työtulovähennys, joka tietenkin merkitsee, että valtion tuloverotus on edelleen progressiivista. Mutta korkeimmat veroasteet, kun maakunta- ja kuntavero siellä yhteenlaskettuna on noin 30, Tukholmassa 29, on siinä 50% pinnassa, joka oli Kjell-Olof Feldtin vanha tavoite. Hälften måste bli kvar. Miksi mä käytän niin paljon aikaa Ruotsiin? No toisaalta minä asun siellä, mutta
Mä käytän siihen myös kahdesta muusta syystä tätä aikaa. Ensinnäkin Ruotsin talouskasvu viimeisen 13 vuoden aikana on keskimäärin ollut 2% vuodessa. Eli vähän yli tuon EUn keskiarvon. Se ei ole fantastista, se ei ole mitään Taiwania, se ei ole mitään Irlantia. Mutta jos meillä olisi ollut se, meillä olisi ollut ne 40 miljardia vuodessa enemmän. Eli tässä mielessä Ruotsi on pystynyt siihen, mitä me emme pystyneet. Ja mitä ihmettä, miksi tämä on tärkeää? Joo, se on siksi, että nyt minä ajattelin niin kuin pukea uuden kaavun päälle ja sanoa, että minä niin haluaisin neuvoa sosiaalidemokraatteja. Itse asiassa istuin maanantaina erään merkittävän sosiaalidemokraattisen johtajan luona iltapäiväkahvilla ja ehdotin Kalevi Sorsa-säätiölle uutta projektia ja se olisi niin kuin vuosittainen stipendi lähettää 10 merkittävää sosiaalidemokraattia tutustumaan Ruotsiin. Koska itse asiassa nämä asiat voi yhdistää. Minut tunnetaan henkilönä, jota yleensä tai epäilen, että minä suhtaudun kriittisesti lähes jokaisen hyvinvointivaltion elementtiin. Ei se ollenkaan pidä paikkaansa. Minä suhtaudun erittäin epäilevästi hyvinvointivaltion niihin elementteihin, jotka tuottaa nollakasvua. Ruotsi on esimerkki siitä, että on olemassa välimaastoa ikään kuin Kauko-Aasian maiden ja Venezuelan välissä tai Kauko-Aasian maiden ja Suomen välissä. Hyvinvointivaltio, kansan koti, järkevästi mitoitettuna on yhdistettävissä taloudelliseen kasvuun ja menestykseen. Markkinatalous voi elää kansankodissa tavalla, joka tuottaa suunnilleen sellaisen tuleman, jonka hyvinvointivaltion puolustajat Suomessa yleensä aina nostavat esille. Mutta se edellyttää järkevyyttä ja se edellyttää sitä, että se maa, tässä tapauksessa Ruotsi, pystyy tarjoamaan järkevän kotipaikan elinkeinoelämälle ja sen tuotantolaitoksille ja samanaikaisesti, näin väitän, on myös siedettävä kotimaa kapitalisteille. Koska ilman niitä loppujen lopuksi sitä hommasta ei niin hirveän hyvää tule siitäkään. Lopuksi nelikenttä. Siirtykäämme liiketaloustieteen puolelle. Mulla on tämmöinen modifioitu nelikenttä. Se ei ole perinteinen liiketaloustieteen nelikenttä, vaan se on EU-nelikenttä. Ja se tuli mieleeni siksi, että tietenkin EU vähän nyt pyöristellen on niin kuin maantieteellisesti lähes niin kuin neliö, jolla on 4 nurkkaa ja niissä 4 nurkassa löytyy jokaisessa yksi EU-jäsenmaa. Aloitetaan oikealta alhaalta, se on Kreikka. Mennään alhaalle vasemmalle, siellä on Portugali. Mennään vasemmalle ylös, se on Irlanti. Ja mennään oikealle ylös, se on Suomi. Kiinnostavaa on se, että 3 näistä maista kuului tunnettuun PIGS-ryhmään silloin, kun puhuttiin EUn valtion tukien muuttamisesta. Ja se kirjoitettiin joskus 1 iillä ja joskus 2 iillä, riippuen jos sekä Italia että Irlanti oli mukana, mutta se ei ole minun tarkastelun kannalta ratkaisevaa. Minun mielestä meidän pitäisi nyt alkaa puhua tämmöistä FIG-maista, jossa FIG kirjoitetaan hienosti pseudolatinistisesti PF:llä. Eli Portugali, Suomi, Irlanti ja Kreikka. Lyhyesti. Näistä 4 maista se on kiinnostavaa. 2 on valinnut samantyyppisen lähestymistavan, eli Etelä-Euroopan maat, jotka molemmat ovat päättäneet, että ei tästä mitään tule, niin haetaan apua Brysselistä, lievästi liioitellen. Mutta keskeinen ominaisuus sekä Portugalissa että Kreikassa on tietenkin se, että ilmeisen korruption pohjalta ne taloudet eivät ole pohjoismaisia luonteeltaan. Me tiedämme, minkälaisia kriisejä 2009-2010 tuli kumpaakin maahan, ja ne ratkottiin pääasiallisesti sillä, että EU päätti mennä väliin tavoin, jonka suunnilleen tunnemme. Siellä on yritetty rakenteellista uudistumista, mutta sen menestys varsinkin Kreikassa on vielä jäänyt niin kuin näkemättä. Sitten on Irlanti, joka on tietenkin valinnut aivan toisenlaisen taloudellisen linjan. Sekin aika riskipitoinen, jonka huomasimme vuonna 2008-2009, jolloin 2 Irland Allied Irish Bank ja Bank of Ireland molemmat joutuvat enemmän tai vähemmän valtionomistukseen, mutta joka on
pidemmällä aikavälillä tuottanut erittäin näyttäviä kasvulukuja, joskin Irlannin kansantuotteen laskennassa on tehty yksi tasomuutos, joka sotkee niitä. Mutta se minun tarkasteluni kannalta on riittävää sanoa, että siellä talous on kasvanut varsin näyttävästi, perustuen ennen kaikkea erittäin merkittäviin verouudistuksiin ja veroetuihin sellaisten veronmaksajien kohdalle, jota Irlanti haluaa. Minun tarkoitukseni ei ole mennä sen yksityiskohtiin tai keskustella sen etiikasta, mä vaan totean, että se toimii. Sitten siellä oikeassa ylänurkassa on sitten se Suomi, joka on päättänyt, että se ei lähde kummallekaan näille teille. Sen sijaan Suomi on päättänyt, että se on niin erinomaisen hyvin toimiva talous, että meillähän sopii hyvin, että saamme 2,3 miljardia EUn tukipaketista ja maksamme 6,6 miljardia, koska niinhän kaikki hyvin toimivat taloudet tekevät. Me tunnemme solidarisuutta ja olemme mukana. En tiedä kuka tänne neuvotteli, mutta jos hän olisi minulla palveluksessa, hän ei enää olisi minulla palveluksessa, mutta jätetään se siksi. Tämä nelikenttä mielestäni kuvastaa kiinnostavalla tavalla sitä, että me emme itse asiassa elä vaihtoehdottomassa ympäristössä. Jopa EUn sisällä on ainakin 3 eri lähestymistapaa tähän probleemaan, josta mielestäni yksi on selvästi dominoitu. Tarkoitan tällä sitä, että joko pitää saada talous kuntoon tai sitten pitää hakea rahaa Brysselistä. Se, että ei tee kumpaakaan, niin kuin Suomi, on tosi surkea strategia. En ole varma siitä, haluavatko suomalaiset valita Kreikan tien, mutta ellei sitä valintaa kohta tehdä, pelkään pahoin, että Kreikan tie tulee olemaan Suomen tie. Minä olen niin vanha, että minä muistan, olin varusmiehenä Vekarajärven varuskunnassa, kun Kekkonen nimitti tähän maahan Miettusen hätätilahallituksen. Se on nykyään urbaania legendaa jo, työttömyys oli noussut yli 2% ja edessä näytti olevan uhkaavia aikoja. Hätätila julistettiin, päätöksiä tehtiin. Olen myös käyttänyt parissa kirjassa aikaa muistuttaakseni lukijoita siitä, että johtamisongelmia tässä maassa on. Se tosiasia, että näiden lukujen, joita olen teille nyt laajasti esitellyt valossa, kansallista hätätilaa, kansallista ryhdistäytymisohjelmaa, kansallista kasvupolitiikkaa, kansallista työpolitiikkaa ei ole saatu aikaiseksi, kertoo jotain aika masentavaa. Minun tehtäväni eikä aika anna minulle tilaa alkaa vielä tässä puhua Suomen perustuslaista ja sen uudistamistarpeesta. Haluan vain muistuttaa teitä siitä, ja tässä nyt tulee tämä yhtymäkohta minun otsikkooni. Pandemia-aika on mielestäni kuvannut joitakin suomalaisen johtamisjärjestelmän, poliittisen governanssimme suurimpia ongelmia. Suomessa on tyypillisesti pystynyt tekemään asioita huomattavasti hitaammassa tahdissa kuin tuolla Euroopassa, toisin kuin monet. Mä olen itse asiassa matkustanut lähes koko tämän pandemian aikana Euroopan sisällä ja seurannut näitä eri vaiheita. Yksi kiinnostavimpia keskusteluja on suomalainen keskustelu koronapassista, joka minulla on ollut taskussani ja olen käyttänyt sitä jo viime huhtikuusta lähtien niin Ranskassa heti siinä vaiheessa tietenkin, kun tämä rokottautuminen lähti käyntiin, niin maissa tajuttiin tietenkin ja EUnkin puitteissa tajuttiin, että tässä täytyy olla joku todistus, joka sitten alkoi tulla keväällä käyttöön ja jonka käyttö sitten todella kesän aikana muuttui ihan yleiseksi Ranskassa, joka ikinen ravintola on velvoitettu pyytämään tätä asiakkaita ja he niin myös sen tekevät. Kun presidentti Niinistö nosti tämän ongelman esiin runsas vuosi sitten ehdottamalla koronanyrkin perustamista. Mielestäni hän oli tavallaan oikealla asialla. Minun huoleni ei ole koronanyrkki ja korona. Minun huoleni on se, että me tarvitsemme talousnyrkin tähän. Me tarvitsemme ymmärrystä sille, me tarvitsemme organisaation sille, me tarvitsemme ratkaisuja sille, että maa voi palata sellaisen taloudellisen kasvun uralle, jolla voidaan rahoittaa sitä hyvinvointia, johon katsomme kansalaisemme olevan oikeutettuja ja joka on jotenkuten järkevää. Minulta kysyi eräs toimittaja tänään, mikä oikeastaan erottaa Suomen ja Ruotsin toisistaan. Ja vastasin hyvin yksinkertaisesti. Ruotsissa on ymmärretty, että lypsävää lehmää ei pidä ampua.
Suomessa lypsävän lehmän ampumisesta on tullut vuotuisen hirvenjahtiin verrattavissa oleva harrastus. Kiitos.